mutta pehmeä maa vähensi niiden sirpalevaikutusta tuntuvasti. Hevonen nousi kahdelle jalalle ja porskui alkaen työntää kärryjä takaisin päin. Mäkilä laskeutui alas ja alkoi suupielistä taluttaa. Seuraava pari räjähti hieman kauempana. Hevonen päristeli sieraimiaan. Otti muutaman teputtavan askeleen ja yritti taas kahdelle jalalle. Mäkilä taputteli hevosta ja puheli sille rauhoittavasti. Älä pelkää. Mennähän rauhassa. Ei se oo ihmises. Se on suuremmas kädessä. Mäkilä puheli hevoselle, vaikka sanat oikeastaan oli tarkoitettu hänen omalle sielulleen. Muuten hän oli täysin rauhallinen. Suoraan eteen tuijottavat silmät vain räjähtivät granaattien räjähtäessä. Ja kurkusta kuului rykäisy silloin tällöin. Taas kajahtivat lähtölaukaukset. Mutta tällä kertaa ujellus oli pahaenteisen lyhyt ja hiljainen. Mäkilä näki, miten vihreä, ruohosta värjäytynyt kuola pärskyi hänen kädelleen. Tajusi hiljaisen suhahtavan humahduksen, ennen kuin hänen edessään leimahti punainen lieska ylös maantiestä, johon